He vastasi tänään kyllä ekan videon. Elikkäs... Ja sitten mun YouTube-kanavani on laittanut tänne jo kuvan, mutta se ei ole vielä tullut. En tiedä mikä siinä on. Voin ehkä aina vaikka näyttää, niin tällainen kuva siihen tulee. Mutta eka pelivideo. Tässä on niinku täältä morokuvan kaikkea, esimerkiksi Battlefield ja Call of Duty ja jotain tietokonepelejä. Yritetään saada 10 vielä. Ehkä tulee joku spessu, mutta en ole vielä miettinyt mitään. Luultavasti tulee. Tässä on niinku sama intro. Näette sen videon alussa. Sitten mä tein äsken ton outronkin ja sun muuta. Niin, mä voisin näyttää mulle nopeisen kuvan. Elikkäs se on tämä filmi tässä. Kuva, mikä nyt tämä onkaan. On se vähän ihan hieno. Joten mulla on itse kaksi. Ja siis. Eli näytän mun vanhan kanavan. Tämä. Siinä on tällä hetkellä 60 tilaa ja mitä ihmettä. Auraa on pihan. Tää on tullut Irebon, Softical, Endurokeksin, Mr. Jallun ja Viisnimat ja 10 HDPL. Piemat jos VF, CD, Elkipelot HD, Deep Records, Lateudelle Nost 3 Pro. Ja tätä kommenttia mun videoissa. Ei ole muuta, että se oli tällainen video.